who changes, cause I'm honest to find us waiting. Now we should say that your heart is broken. It's been so long since we last spoken. I couldn't shake your sense of devotion. I couldn't shake it. There's nobody around to wonder what all I'm doing. Nobody around to extend the illusion. Nobody around is gonna be of the changes, cause I'm honest to find the way. To be loving and admired. Living without your love makes me feel so fucking tired. Yes, I know you can always be desired. But living without your love makes me wanna start a fire. Sinä pitää ottaa katoa ajolinjat kohille ja tuolta pääsee käyntiin. Meni yli. Joo, se on 5 vaan. Ei se tule kuin penalttia vähän, se jatka vaan. Kaksi yritystä. Hyvin meni. Nyt tossa meni aika. Välitystä pitäis vähän muuttaa. Lyhyemmät kammet vai pitäis? Aina peistariin tästä niin päästään kotiin. Hallipäällikkö kuvaan kans. No niin, sieltä Nikke pääsi. Kiitos. Ja pari no niin, nyt on yhtä hymyä taas. Onneksi ei ollut sitä Cooperia, muuten olisi tilanne toinen. Oli. Mä en olisi tässä. Hei, no nyt rupes näkymään. No tulkaa tytöt kuvaan sinne. Ei se muuta. Kuvaan. 1911 pistettä Rami. Hyvä Rami! Onneksi Rami oli eri sarjassa. Ei me voida ensi vuonna tehdä, että sitten kun yli 100 kiloiset, alle 100 kiloiset, niin Samillekin saadaan oma sarja. Penalti, se hylättää, anna merkki pois. Tuuletusta. Tuuletusta. Onko? No sä voit myydä kaverille. Mä saan sen toisen suuntaan. Sopii vaihdattua pallo. Ei muu ei muusta niin vähän. No niin. Ja hymyä. Kommentit suorituksesta. Käsi rikki. Nyt ei pysty enää tähän loppuura. Mutta muuten ihan hyvä. Kotiaset on kunnossa, urheilu on kivaa. Living without your love makes me wanna start a fire.